oli viime viikolla vasta raaka-aine, mutta toinen raaka-aine. Eli ne niin pikkuhiljaa tiukentaa koko aika noita juttuja, että kalaa ei annettu vielä ollenkaan kalaa tulevasta marraskuun loppupuolella. Tiimi on mahtava, meillä on komistus, meillä on vähän tämmöistä nuorta voimaa, komeita ihmistä myös tiimissä, Luka ja Antti, vähän samanlaista tukkamalla, joka on päällä, mitä on tuottanut malliin, mutta kuitenkin ehkä se ei ole, ei se muista kaikilla. Mutta nuori Amppa, tosi hyvä kokki, ollakseen 21 vuotta ja Santti on ollut meillä 3 vuotta töissä. Valmentaja, Hottosen Eero, se oli taas jollain tavalla kauhean luonnollinen. Keskusteltiin ennen karsintoa jo, että jos tätä lähdetään, niin Eero on valmentaja. Se on ollut ilmiselvä heti sieltä lähtien. Muuten Pekka, Terävän Pekka on presidentti silloin, kun mä olin viimeksi, Pekka oli valmentaja. Että silleen on pikkasen muuttunut tiimi. Eero tuli Pekan tilalle ja saa nähdä, miten se tulevaisuudessa menee. Elosäätiö on kasvanut kivasti tässä, mulla on ollut ihan mukavasti taustajoukkoja, siellä ollaan saatu budjettiin kasaan. Siitä kaikki varmaan tietää, että kilpailuminen vaatii rahaa ja sitten on rahaa tuo menestystä, mutta sitten täytyy meillä ei ole rahaa kuin muilla joukkojen pitää olla tuonne pieniä kuin muut, niin sekin, että se vaan menee näin. Sitten harjoittelusta varmaan sen verran mä halusin kertoa kanssa, mutta on aina yleensä tunnettu semmoisen äärimmäisen kovana ja tiukkana harjoittelijana. Mä harjoittelen, mutta treenaan vähän jopa liikaa, että saattaa mennä niin sanotusti ylivuonna puolelle. Nyt mä ajattelen ottaa pikkasen isimmin. Totta kai harjoitellaan kovasti ja siitä kiinni, mutta harjoitellaan enemmän pirkäs silmäkulmassa ja niin hyvällä mielellä, että ei välitä harpaa tiedessä. Vaikka se on tärkeää, se tuo on ihan